Voiko joku tehdä murroksen toimialalla ja tulla meidän ja asiakkaan väliin? Olisiko se mahdollista? Vastaus. Kyllä on, teknologialla. Näin se tapahtuu. Tämä uusi peluri, kutsun häntä murtajaksi, tarjoaa asiakkaalle mahdollisuuden helposti kilpailuttaa toimittajia. Murtaja on analysoinut asiakkaan tarpeet syvällisemmin kuin nykyiset toimittajat, luultavasti tekoälyn avulla. Asiakkaat ovat ihastuneet yksinkertaisuuteen. Murtaja tarjoaa helppoutta ja uutta tietoa. Silloin vanhat pelurit jää entistä enemmän hintapaineen bulkkinurkkaan. Murtoja on jo iskenut moneen toimialaan, kuten Uber, Airbnb, Trivago ja Volt. Mutta entä jos itse olisimme murtaja? Voisimmeko kyseenalaistaa nykyistä arvoketjua ja tehdä välistävedon asiakkaiden iloksi? Vai jäämmekö uhriksi?